Moikka kaikille! Tänään me tehdään Männepin kanssa videoita tai Kit PvPstä ja niin, että tällaista. Tosiaan tää on varmaan mun eka video, jos mä en oo vielä upannut yhtään videota. Mutta ainakin nyt tehdään Kit PvPstä. Niin. Ja rahaa on 0, koska mä just ostin sellaisen kitin, joka maksaa 1500. Ja aina taposta saa 10. No siinä se on. Hei, muuten me ei olla varmaan partys. Joo, ei olla. Mä invastin. Tänne mä ehkä tässä näin. Invata, kun mä oon 1v1. Niin. Apua. Oi, mä sain sen soupin. Meistä kasuakin vahingossa tässä. Mä kuolen tähän tuuleen. Noin sinne meni. Huita joku Zakariakin ja... Invasit sä mut juu? Ei, pitää tehdä sellainen, että tehdään niinku Hamassiservu. Ja sit siellä pelataan kaistaa survivaalia. En invannut ole partyihin. En mä voi... Vittu, mitä tää saa? Se vaan yrittää näyttää rauhanmerkkiä. Ei. Mä tapaan sen. Ui. Voi järke. Muuten onko... Ei, toi on se admin. Toi on joku OP-kitti. Joku suojaus 120 suurin piirtein. Ei, miksi... Ja niin on. Niin nyt se kuole. Tyyppiä, koska... Mitä se tappoi se? Tuollakin on varmaan joku... Kai, mulla on tollanen vähän. Vaihdoin kanssa tyypin. Partyin yhteen. No, just mä invasin sut, et sä meet nakilla. Niin. Koska Ei jäs. pärjää paremmin nakilla. Noin. Ja tota mä en hakka, koska se on meidän partissa. Et me ei voida hakata sitä. Onks tuolla joku monster kuukie? Mikä monster? On 9 levyä. On sillä Manvilla varmaan joku 35 levyä. Mä olin sillä, joilla mä sain bännit niin 30 levu. No mä saan seuraavasta. Mulla on tullut... Paljonko mä oon nyt? Sen verran, seuraavaa aika Mä oon nyt 37 levu täällä. Mulla on 9 tällä. Nakilla. Mulla on kyllä 6500 rahaa. No. Oi, mä löin jotakin randomia kerran se kuoli siinä. Mä laitan vähän mikkiä hiljemmalle. Mä kuulen ne äänet sun pelin. Noin. Mä vein johonkin nurkkaan. Oi, se on mikki hiljemmalle sama. Mitä? Tääkin maksoo 1300. Niin, mä noin maksulle. Mä oon pistänyt mun soundit. Ei, nakki. 40. Eikä oo mikään sellainen. Jee, tulit mun videoon, nyt saat rahaa. Vaan koska mä en tarvii enää minkään rahaa. Mä oon ostanut jo kaikki ideet, mitä mä voin ostaa. Niin mä annan nyt kaikki tolle. Koska mulla ei ole mitään. Niin. Tää on sulle 500 euroa. Mulla on nyt 700. Ai joo. Miksi toi ei menetä mitään? Toi ei menetä mitään. Kukaan ei menetä mitään. Paitsi tuolla alhaalla. Mitä? Vittu. Mitä? Siis mitä ihmettä tapahtuu? Nyt. Ihan sama. Toi Tomo juttu on niin ärsyttävä. Ai, siis sehän on meidän partys. Mä en varmaan oo siinä partussa. Ainakin se tappuu tästä. Tappaa.
Se varmaan kikkas sut sitten. Tai ei se varmaan pysty, jos mä en anta sille mitään. Mistä mut syö partyy? Juu. Mulla on se ei ymmärtänyt käskyä, että menit partyyn. Party in. Vitenaki. No niin, party accept. Joo, se on joiman. Se join ei toimi. Se on party accept. Siellä. Kuinka... Jaa, tällaiset kivat nilkkapäkikitä. Okei. Vittu. Toi on... Ui vittu. Mä menen tunne... Ui. Ei. Näin. Nyt mä voin lyödä miikusta. No niin, mä kuolen. Mä voin lyödä tota miikusta. Ei tää vahinkoa. Sakaria perkele. En mä menetä tosta melkein mitään, kun ne hakkaa mua. Mä voin lyödä tota miikusta. No joo, nyt sota tollaset noin. Sit vittu täältä. Jes, tää. Mitä pitää? Joo, vähän servulakaa. Joo niin mullakin. Mä olin vaikka kuinka kauan, ja sit mä yhtäkkiä teleporttasin ton luokse. Oikeesti? Onks toi miikusta meidän vartussa? Ei Miikusta, vaan se Tom, joku tuo. Ja mä voin hakata miikusta. No niin! Niin siis jos tulee joku sellainen laki. No ainakaan se Pitäis kattoo, ketä meidän partissa on. Kirja kautta parti. Hyvä, me ollaan vallattu torni. Mä tuun sinne. No, tää video olisi varmaan kohta tässä. Vai pitäisikö vielä vähän jatkaa? Mä tapan tän nopeet tästä. Sitten mä lopetan. Tai kuolen. En usko, että kuolen. Juu, no. Tulle mä kuolen. Mä ehkä tiedän sen. En kuole. Sakaria mä tapan. Mulla lukee headshot on miikusta. Voin mä se toisen. Ja saksaa vähän kilauralla ja FF:llä. Juu, no nähdään seuraavassa jaksossa.